hyppäämässä sieltä? Ei. Selvästi. Tää vaikuttaa tässä vaiheessa aina ihan rauhalliselta. Mikä tää on 27? Kierroksi Jämin liikenteelle Kumarpalo Oscar Hotel Delta Romeo Fox lähtis tästä 27 päädystä koossa puolesta. Vittu, me ei varmaan huomaa. No vittu, ikinä ei tiedä. Oikeasti yllyt tota. Niin sitten nostetaan pullo. Tytöt voi nostaa vahvasti. Joo, vahvat tytöt voi nostaa sen. Tää hollaamaan nyt irti! Otetaan nyt on sokka irti! Hei hei! Nää sit Facebook! Vittu tässä melkein joku ehti saada tuon kentälle korosta. Oikeesti ehti. No ei kyllä kovin kaukana olisi. Ei tästä kyllä enää pääse. Liuusiminen vellu. Pari. Ensimmäinen kerta pallossa. Sitten yhden kerran ollut pallossa kyyvissä, mutta en oo hyppäänyt koskaan. Joo. Mulla on aika suuret odotukset. Siis täällä on ihan vitu hieno hyppää. Siis mulla on suuret odotukset. En mä uskalla. Tää pelto voisi kyllä olla aika hyvän näköinen. Kattokaa kuinka hyvä pelto. Ja mikä? Tulla. Paljon meitä uupuu? Meillä on nyt 850. Paljon meitä on helvetistä hyppäjiä. Riippuutuuko lisää korkeutta? Meillä on kyllä saatanallinen korpi tossa, että jos te hyppäätte, niin pitää hypätä kyllä päällä. Seuraavat pellot on ihan tuolla Saapurin kaukaa. Niin, se voisitte oikeesti Tässä mennä. voisi ehkä pari mennä. Oh. Muista lasit. Paljon teillä on korkeutta? Paljon teillä korkeutta? Riittää? Kyllä onni. Tähän tuli vähän kiire, sori vaan. Ei, tässä on ihan hyvä koro. Joo. Joo. Noniin. Juu. Jumalauta, jos tästä putoaa, käy huonosti. Miettikö te kummat yhtä aikaa? Ei, mä menen perässä. Joo. Tässä jää jalka kiinni. Herkkule. Heippa. Moro. Morjes. Moro. Yes. Jumalauta. Kyllä muuten... Kyllä. Oliko siistiä? Kyllä.